Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Vihdoin viimein Huaweiin valmistama puhelin ja Nexus-mies kohtaavat. Mitäs veikkaatte, minkälaisen arvosanan annan tälle Blu-raylle? Se selviää kohta. Ensimmäisen kerran, kun laitteen saa käteensä, on pakko hetki vain ihastella. Puhelin on todella näyttävän näköinen. Monikerroksinen takalasi heijastelee valoa hienolla tavalla. Puhelimen näppituntuma on miellyttävä, näytön reunat on mukavasti pyöristetty ja ainakin omaan käteen luuri on oikein sopiva. Toki jonkin verran liukas laitteen lasipinta on, joten vakaa ote on hyväksi tätä puhelinta käsitellessä. Lasipinta myös suorastaan houkuttelee sormenjälkiä pintaansa. Myös muutamia pieniä naarmuja lasiin on tullut, vaikka puhelinta on käsitelty todella hellästi. Suojakuori on siis enemmän kuin paikallaan. Täytyy myöntää, että kun mä sain Honor 8 testiin, olin aika asenteellinen. Ne, jotka on mun videoita katsonut, tietää, että tykkään Androidista niin kuin se Googlelta lähtee. Eli aika puhtaana, ilman mitään suurempia muokkauksia. Eli tässä mielessä Huaweiin EMUI, eli Emotion User Interface, ei ollut mun top 5:ssä. Ei varmaan edes top 10:ssä. Mutta nyt kun on pari viikkoa käytellyt tätä laitetta, niin täytyy sanoa, että mielipide on ehkä hieman muuttunut. Sanotaanko näin, että EMUI on saanut kyllä kiilattua jalkansa tekniikkaluolan oven väliin. Tää oli siis kehu, mikäli joku ei sitä ymmärtänyt. Oikeastaan tässä asennemuutoksessa auttoi aika paljon pitkälti se, että ajattelin tämän puhelimen käyttöä iPhone-maisesti. Esimerkiksi järjestelin sovelluskuvakkeet siis sitten omiin kansioihin. Tämän jälkeen homma helpottuu huomattavasti. En oikeastaan ole edes osannut kaivata erillistä sovellusvalikkoa. EMUI sisältää myös monia hyödyllisiä ominaisuuksia. Yksi niistä on ehdottomasti Battery Stats. Puhelin tarkkailee, jos jotkin ohjelmat ei vievät taustalla paljon virtaa, ja ehdottaa niiden sulkemista. Tämä on kyllä parantanut akun kestoa huomattavasti. Näin ollen 3000 mAh akulla päästään kirkkaasti päivän, maltillisella käytöllä jopa 2 päivän akun kestoa. Ja vaikka akku sattuisi päivän aikana loppumaan, pikalataus huolehtii akun nopeasti täyteen. Honorin pikalataus ei ole markkinoiden nopein, mutta en usko, että kukaan sitä lähtisi hitaaksi haukkumaan. No, miten Honor 8 pärjää sitten ihan puhtaasti tehoja mitattaessa? Kasin prosessori on sama Kirin 950 kuin esimerkiksi Mate 8, ja 4 GB RAMia takaavat sen, että homma toimii. Itse en benchmarkkeja vertaile, vaan todellinen mittari on käytön sujuvuus. Tässä suhteessa Honor 8 pärjää loistavasti. Sovellusten avaaminen ja käyttö, moniajo, pelaaminen, kaikki sujuu mukavasti. Tehohintasuhde on siis Honorissa kohdallaan. Sormenjälkilukija, joka on samalla myös muita toimintoja sisältävä niin sanottu älynäppäin, on mukava lisä. Sen avustuksella voit vastata puheluun. Pyyhkäisyöleet toimivat käyttöliittymässä ja näpäytykset voi määrittää eri toiminnoille. Itselläni ovat kamera ja taskulamppu. Honorin näyttö on hyvä. Resoluutio on 1080x1920 eli Full HD. Itse en vieläkään osaa puhelimessa kaivata suurempi resoluutiosta näyttöä, joten en ole tästäkään narista. Värit toistuvat kirkkaina, myös automaattinen kirkkauden säätö toimii hienosti. Virransäästötoimena voi näytön resoluutio muuten alentaa 720x1280 resoluutioon. Kameraa en tässä videossa käy sen kummemmin läpi, siitä on oma videonsa tällä kanavalla. Kannattaa käydä sekin katsomassa. Totean vain, että stillkuvien osalta Honor 8 tuplakamera lunastaa paikkansa kirkkaasti älypuhelin kameroiden kärkikastissa. Videokuvassa ei päästä ihan kärkeen, mutta ei jälki huonoakaan ole. Alussa lupailen antaa arvosanan tälle luurille. Jos 5 on maksimi, annetaan tälle 4,5, koska mikään laite ei ole täydellinen. Tähän hintaan tämän tasoinen puhelin on kyllä loistava saavutus. Suoraan sanottuna harmittaa lykätä tämä luuri takaisin pakettiin ja lähettää tämän testijakson päätteeksi pois. Helposti voisi toimia omana niin sanottuna daily driver-laitteena, eli meikäläisen päivittäisessä käytössä. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tästä oli edes hiukan apua, jos oot harkinnut Honor 8 omaksi puhelimeksesi. Ensi viikolla tulossa vielä OnePlus 3 versus Honor 8. Elikkä jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy nyt ihmeessä pistämässä tilaus vetämään niin sanotusti. Jos tykkäsit, niin yläpeukku on aina suotavaa. Olen siitä oikein otettu ja kiitollinen. Sitten jos peukku soittaa toiseen suuntaan, niin kerro ihmeessä mikä meni pieleen. Niin koetetaan tehdä asiat ensi kerralla vähän paremmin. Ei muuta, kun nähdään seuraavien videoiden merkeissä.
Karri kiittää ja kuittaa.